Tässä on yksi kohteistamme. Lyhyt briefaus. Saitteko? Seita. Tässä tankathan. En tiedä, onko pitkä ripainen silloin, kun tullaan lauantai-iltana auki. Ja siinä on se Suomen suurin kurmu. Ei ole heikkiläisten tyttäriä. Kyllä tämä pitää olla Sampon tyttäri. Eikä tämähän ole. Nimi loppu. Eli 6-vuotias uros hirvi poro. Moloselän laita. Juu, Junkers. Tämä on tätä Metsähallituksen politiikkaa. Kotaa purettu. Kirves on jäänyt, edes puita ole täällä. Ja tässä on meidän pääkohteemme. Pullo on vielä tallessa. Linkkupalo, kota, puulitri. Häkäismylly. Mutkavaara ja tosiaan päivän myöhemmin ammuttiin tässä konealaas, että koneherraato ei sitä paljon ole jäljellä tuolla enää. Pieniä metallin kappaleita. Päivän myöhemmin. Tässähän tämä vanha rakennuksen pohja on ja helvetin monen jyssäs. Ei pystynyt pelastamaan. Saksalaiset kerkisivät räjäyttää tämän. Tämähän valmistui 1938 ja lensi lokakuussa 1944 taivaan tuuliin. Sekin on näitä saksalaisten asemia ollut, mutta maastotutkimuksia ei ole kerinyt suorittaa vielä. Että jonkunnäköinen karttaviirustus mulla on. Päätän raporttini tällä kertaa tänne Pallaksen maisemiin. Hyvää juhannuksia ja pysykää pinnalla. Älkääkä lotrakko sen viinankaan liikaa. Sauna-alue voit ottaa, mutta enempää ei kannata. Mitä minä sanoin? Pysykää pinnalla ja vain yksi saunan kanssa.